Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Mehän olemme Kristus ruumis, hänen seurakuntansa, niin voisit sanoa nyt vierustoverillesi, että onpas Kristus ruumis tänään upea. Näin se on. Näin se, kuulkaa ystävät, on. Kiitos Herralle seurakunnasta. Fabian Paakkari lukeutuu helluntaiherätyksen värikkääseen uranuurtajakaartiin. Paakkari oli myös innokas laulaja sekä kitaran soittaja. Akordit ja sävelet eivät aina ehkä ihan tarkasti sattuneet kohdalleen. Kun joku huomautti, että kaikki ei oikein mennyt nuottien mukaan, se ei Paakkarin laulumieltä nujertanut. Kuka sitä nyt kerkiää kaikissa mutkissa käymään, vastasi Faabi iloisesti ja iski jalalla tahtia ja jatkoi lauluaan. Näin sille Faabille kävi. Mutta taivaallisten nuottien, Jumalan sanan suhteen meidän ei kannata omaksua tämmöistä faabimaista vapautta. Tänään me katselemme, kuinka Nehemia joukkoineen sitoutui pysymään israelialaisia koskevissa lain käskyissä hengellisen herätyksen keskellä. Ennen sitä katsomme hieman sitä, mitä tapahtui viime kerralla, kun katselimme Nehemian kirjaa. Synnin tunto oli vallannut israelilaiset, ja he kokoontuivat paastoten säkit yllään ja multaa päänsä päällä tunnustamaan niin omat kuin esi-isienkin synnit Jumalan eteen Jerusalemissa. Ja luettu Jumalan sana osoitti, kuinka heidän vaelluksensa oli poikennut Jumalan tahdosta. Jumalan antama parannuksen teon aalto ravisteli voimakkaasti koko kansaa. Tämän jälkeen ylistys ja kiitos valtasi kansan ja sen päättäjät. Leeviläisten kautta kumpusi ilmoille syvä kiitollisuus siitä, kuinka hyvä ja armollinen Jumala heillä on sekä siitä, kuinka mittaamattoman rikas antaja hän on. Leeviläisten ylistys ja kiitosrukous toi julki suoranaisen siunausten meren, josta he saivat olla tuolloin osallisia. Saimme nähdä, kuinka oikea asema Jumalaan nähden herätti syvän kiitoksen ja ylistyksen heissä. Ja nyt jatkamme tästä. Otetaan Nehemian kirja esille, 10. luku ja jakeesta 1 jakeeseen 2. Nehemian kirja, 10. luku, jakeesta 1 jakeeseen 2. Kaiken tämän johdosta me teemme sitovan liiton, kirjallisen sopimuksen, johon meidän päällikkömme, leeviläisemme ja pappimme panevat sinettinsä. Sineteissä ovat seuraavien henkilöiden nimet: maaherra Nehemia, Hakalian poika ja Sitkia. Jakeesta 3 jakeeseen 28 luetellaan monia pappien, leeviläisten, kansan päämiesten nimiä, joita emme nyt lue, koska me emme paneudu heidän henkilöhistoriaansa tässä yhteydessä. Mutta jatketaan siis nyt jakeesta 29 eteenpäin ja jae 30. Nehemia 10, 29 ja 30. Ja muu kansa, papit, leeviläiset, portinvartijat, laulajat, temppelipalvelijat ja kaikki, jotka ovat erottautuneet vieraiden maiden kansoista noudattaakseen Jumalan lakia, sekä heidän vaimonsa, poikansa ja tyttärensä, kaikki, jotka pystyvät sitä ymmärtämään. Ja kaikki he liittyvät ylhäisiin veljiinsä, he tulevat valalle ja vannoivat vaeltavansa Jumalan lain mukaan, joka on annettu Jumalan palvelijan Mooseksen kautta. He vannoivat noudattavansa ja seuraavansa kaikkia Herran meidän Herramme käskyjä, määräyksiä ja säädöksiä. Jerusalemin maaherra Nehemia oli ensimmäinen, joka allekirjoitti sitoumuksen, jonka tarkoitus oli vahvistaa heidän päätöstään seurata Jumalan tahtoa ja nimenomaan kaikessa. Nehemia tiesi, että papit, leeviläiset, kansanjohtajat vaikuttivat paljon siihen, millainen olisi koko kansan tila Jumalaan nähden.
Kansalla oli siten väärin käytöksien ilmetessä mahdollisuus vedota myös tähän allekirjoitettuun sitoumukseen asianomaisten suhteen. Nehemia tiesi, kuinka häilyväinen ja epävakaa ihmismieli voisi olla. Uskon, että Nehemia iloitsi suuresti tästä sitoumuksesta, johon ei ennen hengellisen herätyksen aikaa olisi välttämättä saatu paljoakaan nimiä. Jumalaan nähden oikeassa asemassa oleva muu kansa, papit, leeviläiset, Jerusalemin temppelin portinvartijat, laulajat ja temppelipalvelijat olivat valmiita Jumalansa edessä vannomaan valan siitä, että he vaeltavat Jumalan lain mukaisesti. Samoin kuin ne nimetyt papit ja leeviläiset, mitkä siinä edellä sitten lueteltiin. Olemmeko me sitoutuneita toimimaan Jumalan tahdon mukaisesti oman elämämme valinnoissa ja teoissa? Luetaan Johanneksen evankeliumista luku 10 jae 27. Johannes 10 jae 27. Minun lampaani kuulevat minun ääneni, minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Näkyykö meidän elämässämme se, että me olemme kuulleet Herramme äänen ja myös toimineet sen mukaan? Koen sanoa jollekin ystävälle seuraavat sanat. Herrasi kutsuu sinua tarttumaan tehtävään, josta hän on puhunut sinulle. Hän kutsuu sinua nyt kolmannen ja viimeisen kerran. Älä anna sinulle tarjolla olevien siunausten lipua ohitsesi. Herra kyllä vahvistaa ja auttaa sinua tässä tehtävässä, mistä hän on sinulle puhunut. Ole rohkea. Mutta Herralla on myös aikataulut. Monesti, jos me emme ota jotakin tehtävää, mistä hän puhuu, niin sitten hän asettaa siihen jonkun toisen ja me onnettomat jäämme vaille siunauksia, mitä Herralla sitten olisi ollut meille varattuna. On surullista seurata sellaisten ystävien elämää, jotka ottavat kyllä vastaan pelastuksen Herraltaan, mutta eivät sen jälkeen kuitenkaan sitoudu valinnoissaan ja teoissaan Herraansa. Heidän hengellisen elämänsä liekki ei pääse esille, eikä näin rohkaise myöskään toisia taivastielle. Usein heidän pahoinvointinsa näkyy ja kuuluu. Vastaleirimme aloittaakin välittömästi työnsä vallastaan menettämiensä takaisin saamiseksi, eli hengellisessä sodassa jokainen meistä joutuu olemaan. Afrikkalainen mies sanoi saarnaajalle, että hänestä tuntuu, että hänen sisällään on meneillään koiratappelu. Saarnaaja kysyi, kumpi koira on voitolla. Mies vastasi, se, jota minä ruokin. Vihollisemme pyrkii kaikin tavoin purkamaan meidän asemaamme Kristuksessa ja tekemään meistä masentuneita ja voimattomia. Mutta ei niellä vastustajamme valheita, vaan uskotaan, mitä Raamattu sanoo. Me olemme voittajan puolella. Aamen. Meille kaikille on Kristuksessa voiton avaimet tarjolla elämämme taisteluissa. On hyvä tiedostaa, mihin meidän kannattaa elämässämme panostaa. Tiedostetaan siis asemamme ja annetaan antautumisemme Herrallemme vain syventyä niin pahoinvoinnin sijaan hyvinvointi lisääntyy niin omassa kuin läheistemmekin elämässä. Katsotaan nyt. Mitkä olivat ne asiat, joiden kohdalla tarvittiin erityistä sitoutumista Nehemian aikaisen herätyksen keskellä? Nehemia joukkoineen ei tahtonut mukautua silloisen maailman ajan mukaan, vaan he halusivat ojentautua Jumalan tahdon mukaan. Ja nyt Nehemia 10 jae 31. Me emme anna tyttäriämme vaimoiksi muihin kansoihin kuuluville, emmekä ota heidän tyttäriänsä pojillemme vaimoiksi. Laki kielsi israelilaisia avioitumasta pakanakansojen tyttärien ja poikien kanssa. Tällä haluttiin varjella kansaa epäjumalien palvonnalta ja kaikkinaiselta Jumalan lain vastaiselta toiminnalta. Ja Mooseksen kirjasta, toisesta Mooseksen kirjasta, luku 34, jakeet 15 ja 16 kertoo meille tästä.
toinen Mooseksen kirja, luku 34, jakeet 15 ja 16. Älä siis tee liittoa maan asukkaiden kanssa, jotka seuraavat haureellisesti jumaliaan ja uhraavat niille ja kutsuvat sinutkin mukaan. Jos sinä syöt heidän uhreistaan ja jos otat sen maan tyttäristä poillesi vaimoja, jotka seuraavat haureellisesti jumaliaan, niin he saavat poikasikin seuraamaan haureudessa heidän jumaliaan. Eli oli vakavasta asiasta kyse. Raamatusta löytyy monia murheellisia tapauksia, kun israelilaiset eivät välittäneet näistä varoituksista ja kaikkinainen paha meno valtasi kansan mieliä. Tänäkin päivänä on syytä tarkoin harkita ja rukoilla Jumalan johdatusta elämän kysymyksiin. Ja jos on avioitumiskysymys esimerkiksi edessä, niin siihen, että Jumala johdattaa, Jumala osoittaa, miten tässä asiassa edetään. Ettei lopulta menettäisi sitten uskoaan uskosta osattoman puolison vihan ja painostuksen alla, jos valitsee väärin näillä alueilla. Meidän on syytä kuunnella sitä, mitä Herra kulloinkin meille sanoo. Vennamoko se oli vai kuka, joka aikoinaan sanoi, että kyllä kansa tietää. Tosiasia kuitenkin on se, että loppujen lopuksi vain Jumala tietää. Näin se muuten on. Joten on viisautta kysellä häneltä, mitä mieltä valtaistuimella ollaan meihin ja ihmissuhteisiimmekin liittyvissä kysymyksissä. Nehemia 10 jae 32. Nehemia 10 jae 32. Me emme osta sapattina emmekä muinakaan päivinä mitään kauppatavaraa tai viljaa muihin kansoihin kuuluvilta, kun he tuovat niitä sapattina myytäväksi. Joka seitsemäs vuosi jätämme maan lepäämään, emmekä peri silloin mitään velkoja. Sapatti, joka on säädetty juutalaisia varten, on tarkoitettu lepoa ja jumalasuhteen huoltoa varten. Luetaan toisesta Mooseksen kirjasta luku 31, jakeet 16 ja 17. Toinen Mooseksen kirja luku 31, jakeesta 16. Israelilaisten tulee siis sukupolvesta sukupolveen pitää sapatti, niin että he viettävät sitä ikuisen liiton merkkinä. Se on ikuinen merkki minun ja israelilaisten välillä, sillä kuutena päivänä Herra teki taivaan ja maan, mutta seitsemäntenä päivänä hän lopetti työn ja lepäsi. Eli sapatti on selkeästi, se on tarkoitettu juutalaisille. Se on israelilaisten ja Jumalan välinen asia. Pakanakansojen kauppiaat eivät sapatista piitanneet, vaan he parveilivat tavaroitaan kauppaamassa myös silloin. Niin jumalasuhteen kuin ihmissuhteiden kannalta on tärkeää, että kerran viikossa omaisuuskansan perusarki rauhoittui sapatin viettoon. Ja meidän kristittyjen lepopäivähän on sunnuntai. Jeesus nousi sunnuntaina kuolleista ja näin siitä tuli meidän pyhäpäivämme, meidän lepopäivämme. Mutta tuo lepopäivän periaate, se on toki voimassa vielä meihinkin nähden. Elimistömme ja solummekin tarvitsee yhden päivän viikossa lepoa työelämän paineista uudistuakseen, että me voisimme jaksaa elämän kiireiden taisteluiden keskellä. Toinen Mooseksen kirja luku 23 jae 12. Toinen Mooseksen kirja luku 23 jae 12. Kuutena päivänä teet työsi, mutta seitsemäntenä lepää, että härkäsi ja aasisi voisivat levätä ja orjatteresi poika sekä muukalainen saisivat virkistyä. Eli ei tuo virkistyminenkään näytä olevan Raamatun vastaista. Eli me, niin, vaimo sanoo halleluja. Hyvä. Eli kyllä se on kuulkaa tärkeää, että välillä myös sitten saadaan akkuja sitten ladata. Mutta työstäkin voi muodostua epäjumala, jonka alttarilla moni on polttanut itsensä loppuun. Myös peltomaan tuli saada levätä joka seitsemäs vuosi. Luetaan kolmannesta Mooseksen kirjasta luku 25 jakeesta 2 jakeeseen 7. Kolmas Mooseksen kirja luku 25 jakeesta 2
jakeeseen 7. Sano israelilaisille, kun te tulette siihen maahan, jonka minä annan teille, maan on saatava viettää sapatin lepo Herran kunniaksi. Kuutena vuotena kylvä peltosi ja kuutena vuotena leikkaa viinitarhasi ja korjaa sen sato. Mutta 7. vuotena maalla olkoon levon aika, Herran sapatti. Älä kylvä silloin peltoasi, äläkä leikkaa viinitarhaasi. Älä korjaa leikatun viljasi jälkikasvua, äläkä poimi viinirypäleitä, jotka ovat kasvaneet leikkaamattomissa viiniköynnöksissäsi. Silloin maalla on levon vuosi. Mitä maa levätessään itsestään kasvaa, se riittää ruuaksi teille, niin sinulle itsellesi kuin palvelijallesi ja palvelijattarellesi, päiväpalkkalaisellesi ja luonasi väliaikaisesti asuvalle. Myös karjasi ja maasi eläimet syököyt kaikkea, mitä maa itsestään tuottaa. Varallisuutta nopeasti lisää kaipaavalle tällainen kehoitus saattoi olla aika kiusallinen, mutta siihen kätkeytyy siunaus. Ei luoja turhaan vain koetellakseen tällaista kehoitusta tuolloin antanut. Jumalamme lupasi myös 3 vuoden sadon suuruisen sadon 6. vuotena niille, jotka luottivat häneen ja pitivät hänen käskystään kiinni. Eli 3. Mooseksen kirja edelleen luku 25, jakeet 20-22. 3. Mooseksen kirja luku 25, jakeesta 20. Te ehkä sanotte, mitä me syömme 7. vuotena, kun emme kylvä emmekä korjaa satoamme? Minä lähetän 6. vuotena teille siunaukseni, niin että maa tuottaa 3 vuoden sadon. Kun te kylvätte 8. vuotena, teillä on vielä vanhaa satoa syötävänä 9. vuoteen asti. Siihen asti, kunnes sen vuoden sato on saatu, teillä on vanhaa satoa syötävänä. Näin se Herra, kuulkaa, pitää huolta. Ihmeellinen on Herra. Luotammeko me siihen, mitä Herra on meille puhunut sanansa ja henkensä kautta? Meiltä kysytään usein uskoa. Uskoa. Onneksi meillä on lupa myös anoa uskoa, kun meillä jokaisella on taistelu sen oman epäilevän ja epäuskoisen sydämemme kanssa. Ja kiitos Herralle, että lupa on kuitenkin anoa sitten tuota uskoa. Ja koen sanoa jollekin ystävälle, että vastaus, jota olet hartaasti odottanut, on ihan ovella. Jaksa odottaa vielä vähän. Älä luovuta. Sinun uskoasi kasvatetaan. Monesti se, että me ei heti saada jotakin asiaa, niin se muuten kasvattaa meidän uskoa. Ja se ei olekaan ihan huono asia. Se on siunaus, että meidän uskomme saa kasvaa. Joka 7. vuosi israelaisten tuli antaa myös velat veljilleen anteeksi. Ja sieltä katsolemme 5. Mooseksen kirja luku 15, jakeesta 1, jakeeseen 3. 5. Mooseksen kirja luku 15, jakeesta 1, jakeeseen 3. Joka 7. vuosi pane toimeen vapautus. Vapautus olkoon tällainen. Jokainen, jolla on jotakin saatavaa, luopukoon vaatimasta takaisin sitä, minkä hän on lähimmäiselleen lainannut. Hän ei saa periä sitä lähimmäiseltään eikä veljeltään, sillä vapautus on julistettu Herran kunniaksi. Vieras maalaiselta voit periä saatavasi, mutta luovu siitä, minkä veljesi on sinulle velkaa. Oli hienoa havaita, että kansanjohtajat olivat nyt sitoutuneet Jumalan lainantamiin ohjeisiin. Aiemmin heillä oli ollut perin härskiäkin velkomista muurin rakentamisen mukana olevilta veljiltään, niin kuin aiemmin esillä oli. Ahneus on asia, jonka kanssa meidänkin täytyy olla tarkkana. Ei unohdeta, että ahneus on Uuden testamentin mukaan epäjumalan palvelusta, jonka harjoittamisesta on perin vakavat seuraukset. Ja aina ajoittain meidän on hyvä muistuttaa tästä itseämme, kun kaikki joudumme painimaan sen turmeltuneen minämme kanssa.
yksi jae tähän liittyen, Efesolaiskirje 5 ja sieltä jae 5. Paavalin kirje Efesolaisille 5. luku jae 5. Tehän tiedätte hyvin, ettei yhdelläkään haureellisella eikä saastaisella ole perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa, ei myöskään ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija. Vakavia asioita, niin nämä on hyvä olla ajoittain aina esillä. Sitten katsotaan, mihin muuhun Nehemia joukkoinen oli valmis sitoutumaan. Eli Nehemia 10, jakeesta 33, jakeeseen 34. Me sitoudumme antamaan 3. sekelin vuodessa Jumalamme temppelissä suoritettavaa palvelusta varten. Pyhiä leipiä varten, jokapäiväistä ruokauhria ja polttouhria, sapattiuhreja, uudenkuun uhreja, juhlauhreja, pyhiä lahjoja ja syntiuhreja varten sovituksen toimittamiseksi Israelille sekä kaikkea Jumalamme temppelissä suoritettavia palvelutehtäviä varten. Temppelin Jumalan palvelukseen haluttiin toimivan keskeytyksittä, joten kaikesta siellä tarvittavasta pidettiin rahavaroin myös huolta. Myös tämän päivän seurakunnat tarvitsevat varoja voidakseen hoitaa velvoitteensa hyvin. Ja kiitän nyt seurakuntaa. Kerätty uhri oli 1779 euroa. Kiitos seurakunnalle ja kiitos Herralle, että palaute nyt seurakunnalle ihan tuoreena, että millainen uhri tänään sunnuntaina sitten kerättiin. Ja kiitetään, että kaikki on laskut saatu ajallaan hoidettua. Jumala on ollut uskollinen puoleltaan myös. Ja koen sanoa jollekin ystävälle, että ole rohkea, kun Herra puhuu sinulle varoista antamisesta. Tarvitset nyt uskoa tehdäksesi, mitä Jumala sinulta kysyy. Ano sitä Herralta. Ano sitä Herralta. Ole rohkea. Olisi surullista, jos tällä antamisen alueella ette pääsisi osallisiksi niistä siunauksista, mitä Jumala on varannut meitä varten. Siinä on suuret siunaukset myös. Vaikkei se nyt tule, että jos sä 100 euroa annat Herralle, niin sua odottaa 100 euroa kirjekuorassa kotona, kun täältä lähdet. Ei se nyt ihan näin aina mene. Joskus menee. Joskus menee. Hyvin konkreettisestikin. Herra joskus rohkaisee. Mutta siunaus on asia, jota meillä ei ole varaa menettää kenelläkään. Oletteko samaa mieltä? Elämän siunausta. Siis se on niin tärkeä asia, että meidän elämässä on siunaus, Jumalan siunaus. Nehemia 10:35. Me papit, leeviläiset ja kansa olemme heittäneet arpaa siitä, mikä suku tuo temppelin kunakin vuonna määräaikaan polttopuut Herra meidän Jumalamme alttarilla poltettavia uhreja varten, niin kuin laissa on kirjoitettuna. Tulen tuli palaa aina alttarilla tuolloin, joten halkojen tarve ei tainnut olla ihan pikkuneen, eli sitä tarvittiin. Sitä halkosavuttaa oli kerraksi, jos pariksikin sille sukukunnalle, jonka kohdalle tehtävä kulloinkin tuli. Mutta uskon, että tehtävä nähtiin myös suurena etuoikeutena. Suurena etuoikeutena. Uskon, että perhekuntien sisällä oli myös monia ystäviä, jotka kokivat juuri käytännön työt omikseen, samoin kuin tänäkin päivänä meidän seurakuntamme keskellä. On ystäviä, jotka palvelee käytännön töihin. Ja on tärkeää, että tehdään yhdessä, koetaan sitä Jumalan antamaa siunausta. Ja tämä tuntuukin kodilta, kun olemme mukana tässä yhteisessä haasteessa. Mitä sitten kukin teemme? Ja niin kuin joskus sanoin, niin jos vessat jätetään 2 kuukautta siivoamatta, niin saarnasta ei vieraat muista mitään, mutta meidän vessat ne muistaa, kun ne täällä käy. Et kaikkia tarvitaan, että evankeliumi voisi välittyä. Näin se on. Eli meitä kaikkia tarvitaan.
Jokaista tarvitaan. Kolossalaiskirje, Paavalin kirje kolossalaisille, 3. luku, jakeet 2.3 ja 2.4. Mitä teettekin, tehkää se sydämestänne niin kuin Herralle, eikä ihmisille. Tehän tiedätte, että saatte Herralta palkaksi perinnön, te palvelette Herraa Kristusta. Ja se on tärkeää, että me muistamme. Todella, kun me täälläkin palvelemme, niin me ensisijaisesti palvelemme Kristusta. Se on se tärkein, että me palvelemme Herraa. Mutta myös tätä Kristusruumista. Hänen Herramme kalliilla verellä ostamaa Kristusruumista. Ja se on valtavaa armoa, että saadaan olla mukana. Eli Herramme palvelemiseen kannattaa satsata kaikilla mahdollisilla tavoilla. Luetaan vielä nyt sitten Nehemian kirjasta tämä 10. luvun loppuosa jakeesta 36 jakeeseen 40. Me tuomme joka vuosi Herran temppeliin peltojemme ensisadon, kaikkien hedelmäpuiden ensihedelmät. Samoin esikoiset pojistamme ja karjastamme, niin kuin laissa on kirjoitettuna. Tuomme esikoiset naudoistamme ja lampaistamme, Jumalamme temppeliin papeille, jotka hoitavat virkaansa Jumalamme temppelissä. Me tuomme Jumalamme temppelin varastohuoneisiin parhaista rouhetuista jyvistä ensisatomme. Ja muut antimet, kaikenlaisten puiden parhaat hedelmät, parhaan viinin ja öljyn. Me annamme leeviläisille 10 peltojemme tuotteista. Leeviläiset itse keräävät 10 kaikista kaupungeista, joissa teemme työtä. Papin, Aaronin pojan, tulee olla leeviläisten mukana heidän ottaessaan vastaan 10, ja leeviläisten tulee viedä 10 saamistaan 10 meidän Jumalamme temppelin varastohuoneisiin. Israelaisten ja leeviläisten on vietävä uhraamansa vilja, viini ja öljy huoneisiin, joissa säilytetään pyhäkön esineitä ja joissa palvelusvuorossa olevat papit, portinvartijat ja laulajat oleskelevat. Me emme laiminlyö Jumalamme temppeliä. Nehemia ja muut allekirjoittaneet halusivat osoittaa kaikessa, että Herra on heidän elämässään ensimmäinen. Herra oli heidän aarteensa. Se näkyi ja kuului. Isä halusi kehittää pyhäkouluun lähtevän poikansa luonnetta ja antoi hänelle 5 sentin ja 20 sentin kolikon. Timo, sinä voit panna uhrikoriin kumman tahansa kolikon, isä sanoi. Kun poika palasi pyhäkoulusta, isä kysyi, kumman kolikon hän oli antanut. Timo vastasi. Juuri kun uhrikori alkoi kiertämään penkkiriviltä toiselle, saarnaaja sanoi, iloista antajaa Jumala rakastaa. Silloin minä tunsin, että jos antaisin 5 senttiä, voisin iloita paljon enemmän kuin jos antaisin 20 senttiä. Ja niin annoin 5 senttiä. Niin, näin ajattelee se helposti se itsekäs minä meissä. Taivaan isä on uskonut myös meille varoja, joilla me voimme asioida. Annetaan kunnioituksemme häntä kohtaan tulla kaikilla elämämme alueilla esille. Annetaan mekin parhaamme hänelle, jolta olemme kaiken lahjaksi saaneet. Kaiken. Ja kuinka tuo kallein lahja tänäänkin, jota muistelemme, tuo Golgatan risti, millaisen lahjan? Millaisen lahjan me olemme saaneetkaan Kristuksessa. Aamen.